Terve taas. No niin, tänään on sit taas tämmönen jännä päivä ja tuttu porukka kasassa, eli idänkirsikorentoa ollaan hakemassa. Joo, ja pidetään silmällä, jos se olisi jotain muitakin talvehtivia ötököitä. Niin okei. Nyt on hyvä aika hakea niitä. Joo. Ihan ensimmäisenä, niin onko toi idänkirsikorento semmonen tämän paikan laji vai onko se levinnyt jo niinku se pidemmälle? On levinnyt ainakin täällä Etelä-Suomessa niin tosi tehokkaasti. Okei, että sitä on Helsinki sinne suuntaan. Joo, mun käsittääkseni uusia paikkoja löydetään koko ajan. Okei, mehän ollaan nyt Varsinais-Suomessa ja joo, Liittoisten Järvelässä takana on joo lintutorni ja tästä ympäriltä meinattiin katsoa. Lajihan joo on tiukasti suojeltu. Se on suojeltu joo, että et jos niitä jostain löytää, niin niitä ei saa sit mennä siirtelemään tai sen enempää häiritsemään. Mutta Arto on tässä ekspertti. Se oli minkä direktiivi? Se oli joku direktiivilaji. Joo, se oli EU:n punaisen listan. Joo, eikö kulussa sama on? Joo. Sama on kaikki neljä. Joo. Okei. Joo. Okay. Joo. Joo. Mutta sitten taas toisaalta, niin meitähän kannustetaan etsimään niitä ja hakemaan näitä löytöpaikkoja, että pystytään suojelemaan. Joo, nimenomaan, että ei saada muuten uutta tietoa ja ELY-keskus sun muut, niin ne mielellään ottaa noita havaintoja vastaan kyllä, joo, jos löytyy. Mä tässä kuvailen, Ari etti, Jonna on tuolla nyt kameran takana ja lähdetään vaan muuten sitten katsomaan. Joo. No niin, nyt löytyy sitten ruostesiiven toukka Jonna. Joo, kyllä, Jonna bongas sen. Sillä on tarkat silmät kyllä joo näihin. Se on ihan liikkuu tossa meidän takana tuommoiset korttapitkin. Otetaan kohta kamera joo lähemmäs, niin nähdään. Et toihan on hyvin yleinen myös semmonen hangen lajia ensimmäisenä keväällä, niin niitä voi aika paljonkin joo nähdä. Kyykäärmeet ja ruostesiivet. Niin, ne on hangella ensimmäisenä sitten näistä joo matomaisista. Joo. Muuten täällä on, tuli räntää, tuli vettä, tuli kaiken näköistä tavaraa alastaan, aika toivoton. Sitten tuulee vielä, se haittaa tätä etsimistä ihan hirveästi, kun on joo kaikki joo korret. Mutta ei nyt vielä lyödä. Ei, koitetaan tästä nyt vielä niin tehdä jotain löytöjä. Niin. Joo. Et kyllä mä en nyt uskon, että tästä nyt pitäisi ehkä sitten löytyä, jos kerran sä oot tässä kesällä niitä nähnyt. Niin joo. Ja sun mielestä paikka on niinku paikka on otollinen, mutta kuitenkin loppupeleissä aika laaja, että voi vaatia useamman reissun. Niin, tässä on nyt varmaan niin hehtaari verran joo ihan tätä tämmöistä. Tää on vanha hakku. Vanha hakku aukeaa, mikä on sitten heinikoitunut. Niin tornin juurelle. Joo. Kyllä vaan. Joo, nyt löytys männyn kaarnan alta kolme tämmöstä pussihämähäkin talvehtimispussukkaa ja siinä sit viettää koko talven. Ne on ihan hyvin hereillä. Ollaan plussan puolella. Niin. Siinä on yksi tommonen nahka ainakin. Joo, siinä on luotu nahka. Et se on varmaan syksyllä luonut nahaa ja se on nyt isompana tossa sisällä. Niin otetaan vähän lähemmäs, niin katsotaan miltä se näyttää. Vetäytyi tonne suojaansa, mutta kiusataan vähän, niin sieltä se kömpi esiin. Ihan mukavan kokoinen. Hyvin joo on liikettä. Meni takas. Joo. Sitten löytyi talvehtiva nuija pistiäisen
toukka tai kotelo? Onko tuolla, kumpi tuolla mahtaa olla sisällä? Kyllä siellä on kotelo. Siellä on kotelo sisällä, joo. Joo. Näitähän aina silloin tällöin näkee sillä lailla, että niistä on lähtenyt niin sanotusti hattu tai kansi pois. Mutta täällä on sisällä vielä kaveri ja siitä tulee semmonen aika iso, vähän ampiasta muistuttava kaveri, millä on semmoset nuijat ne tuntosarvet. Joo, ihan vaaraton. Vaaraton on, kaveri. No niin, ilta alkaa tässä jo pikkuhiljaa hämärtämään. Pojat tuossa takakaivaa vielä löysi jonkun kikari. Sieni, mikä lienee. Ei löydetty. Se oli kai sit se masentava. No, hei, me ollaan 2 viikkoa jouluaattoa. Joo. Niin. Löytyi kuitenkin joku hämähäkki löytyi ja se ruostui siitä toukka. Ei varmasti etetä tähän, että se jostain vielä sillä lailla saadaan videollekin. Että talvireissuun vaan lisää. Joo. Ei kyllä, mutta ei mitään. Tää rupeaa kohta astatamaan vettä, niin lopetellaan. Joo. Moro.